Hyvää iltaa, rakkaat sisaret ja veljet, ikävät lapset ja omaiset. Minulla on suru kertoa teille eräs traaginen tarina. Tämä seuraava tarina koskettaa meitä kaikkia. Tämä tarina liittyy niin historiaan kuin lähitulevaisuuteenkin. Tämä seuraava tarina, joka koskettaa teitä vasta syntymättömästä vauvasta ja valmiiksi hometuneeseen baarikämppänään. Tämä tarina on tosi. Tämä tarina on julma ja katkera. Se voi olla osalle teistä veristä kuultavaa. Mutta tämä seuraava tarina ei voi jäädä kertomatta. Minun on kerrottava tämä seuraava tarina. Ja se menee näin. Tarja, tarpeen laulu!